Reikkaa sipuria, varo, että et leikkaa käsiin. Ja se on kuoria sipuria, niin teen näin aina. Pikkuveistellä. Ensin. Niin lähtee ne kuoret paremmin, nämä kuoret. Tästä. Näin. Sama juttu tästä voi. Ja tämä lähtee tämmönen, niin ei haittaa yhtään. Ja tuo on pilaantunut sipuli silloin, te, sitä ei kannata käyttää. Ollenkaan, voi sanoa tosta nyt. Ei me pitkän. Tästä nyt se puoli vähän tänne. Anna kato, sipuli kunnossa. Ei tee huono. Kerro sipuli on pilautunut. Sipuli. Tässä melkein kuoret on lähtenyt melkein kaikki. Ja tää on tämmönen, niin ihan viileti tosta vaan leikkaa pois se huono osa ja puhdista, että ei mene viidoja vaan tähän. Nyt lähtee paremmin kuori. No tuolla näin, oltais jos vieressä, niin ne ehkä siihen. Sitten vaan tästä pinnaa sipuli, ehkä näin. Iso puukolla. Mä pesen kädestä tämän tässä nyt. Kene aina te ruokaa ihan kenen vaan itselle te ruokaa jollekin te ruokaa niin muita petä käden yleensä että ei tuu pöpöjä ja pakkeleita tuu kipeksi. Edä sitten eli ei tuu. Kepeä olo sitten tuu sitten leikkaa sipulia tai ruokaa eli muita, että pese aina kädet huolella. No niin. Sitten vaan sipulit tosta vaan. Tolleen ja saa vaasipuolet pois tuolla. Tää on vähän tattyryyn. Joo. Ja mulla on vaasipuolen oma kuorijuttu. Tässä on vaasipuolen kuorijuttu. Vaasipuolen sisälle vaan ja ulo, niin se
ettei kuulet sitten pois. Ne tuli sisään ja... Tuli vaan sisään ja... Tadaan, kone lähtee pois. Mä laitan nyt 2 vaakapyrkkiä tähän ruokaa. Ja mä päätän pausi nytte. Heikki. Jaketaan vaasipuli kuorimilla. Ei uutetaan vaasipuli tämän vaasipuli tulla. Ja mä pinnan vaasipulita. Ja nyt ei nyt tästä nyt pyöriä. Siinä on aina se voi katsoa, että meneekö se oikein. Ja sipuli siellä. Avaa vaan tämä rohkeasti. Niin... Nyt voi kaikki mulla tää mennä vaikka. Tää syötä nyt on koimia. Mitä on tää pieni? Ei saa toimimaan. Ja olisi syytä mennä tätä toimimaan tätä vaasipuli. Olen sillä tavalla, että tämä väärinpäin tuolla. Jutu. Nyt oimi. Mä antaa jollain sivuun siellä vielä. Mä otan paistinpannu tähän viereen. Avataan tää vaasipuli juttu. No. Ja. Laitetaan toiseen vaasipulia. Kynttä vähän. Sieltä lähtee kaikki melkein pois. Jos saa kaikki. Ynkä voi laittaa lisää sinne sitten. Sitten toinen asia, mitä me tehdään tämä... Mulla menee ihme kone täällä. Tehdään yksi. Oikein rauna. Tai. Täällä. Tai.
tämmöisellä ripulia. Väliaate on, että ole pieni sipuli. Jäätä tälleen vaan ne pomppii sinne. Tollei. Mutta mä vähän...